Talvi on taas tulossa ja sen mukana myös jokavuotinen pulma. Kumpi talvirengas olisi juuri sinulle parempi valinta, kitkat vai nastat? Keskustelu käy kuumana puolesta ja vastaan, kun puhutaan turvallisuudesta, ajo-ominaisuuksista ja siitä, mikä rengas sopii parhaiten erilaisiin ajotarpeisiin ja sääolosuhteisiin. Tänään otetaan selvää täällä Vianor-Vantaan toimipisteellä, että mitä tekijöitä tulee ottaa huomioon renkaita valittaessa. Mikä on suosituin valinta asiakkaiden keskuudessa? Onko se kitkat vai nastat? Täällä kaupunkialueella niin kitkojen osuus on selkeästi isompi, koska tiet on aurattuja ja hiekotettuja ja usein suolattuja, että semmoista niin kuin pääkallokeliä on tosi vähän. Kun sitten taas jossain niin kuin maaseudulla tai vähän syrjemmässä, niin aamu saattaa olla semmoinen, että se tie ei ole aurattu eikä sitä ole hiekotettu tai suolattu. Niin kyllä siellä puolella niin nastarengas on edelleen selkeästi suositumpi rengas. Kokonaismarkkinassahan puhutaan edelleen niin kuin 20% osuudesta kitkarenkaissa, mutta meillä Vianorissa, koko Vianorissa se on 30% ja täällä pääkaupunkiseudulla jopa 40%. Et kyllä niin kuin etelässä ja isoissa kaupungeissa niin kyllä kitka nostaa tosi kovasti päätään tällä hetkellä. Miten kitkarenkaat on kehittyneet tässä vuosien varrella ja miltä se uusi malli näyttää? Kitkarenkaat on kehittynyt ihan valtavasti viime vuosina. Kitkarengas on lähentynyt niin kuin pito-ominaisuuksiltaan perinteisiä nastarenkaita. Ja sitten taas nastarenkaissa niin on ehkä ympäristöasiat ja se hiljaisuus on se, missä siellä puolella on taas tullut tosi paljon kehitystä tänä päivänä. Miten sähköautoilu on muuttanut renkaiden kehitystä? Monia ominaisuuksia halutaan korostaa sähköautojen renkaissa. Yksi sellainen peruskysymys on se, että sähköautot painaa usein aika paljon enemmän kuin polttomoottori- tai dieselkäyttöiset autot. Ja silloin renkaan rungolta vaaditaan erityistä jäykkyyttä. Ja esimerkiksi Nokian tai edes talvirenkaissa runkoihin on lisätty aramidkuitua, joka lisää vielä sen renkaan rungon jäykkyyttä ja kestävyyttä. Estää myöskin rungon vaurioitumista vaikka kanttikiveä päin ajaessa. Toinen juttu on tietysti se melutaso, eli sähköautot on huomattavasti hiljaisempia autoja ja silloin halutaan myös rengasmelua mahdollisimman vähän sinne ohjaamoon. Ja tässä on esimerkiksi tämmöinen Nokian Tires EV-malli, missä on lisätty tänne sisälle tämmöinen vaahtomuovi, foami, joka vähentää merkittävästi sen melun laatua siellä sisällä. Et ei välttämättä leikkaa mitenkään merkittävästi desibelejä, mutta se sisälle kantautuva melu on paljon miellyttävämpää. Se ei ole sellaista terävää rapinaa, vaan se on semmoista matalaa miellyttävää kohinaa. Mitä asioita kuluttajan tulee ottaa huomioon rengasvalintaa tehdessä? Jos puhutaan talvirenkaista ja puhutaan kitkarenkaista, niin ehdottomasti ensimmäinen juttu on, että puhutaan pohjoismaisesta kitkarenkaasta. Koska markkinoilla ja varsinkin nyt verkkokaupoissa on Keski-Eurooppaa tarkoitettuja kitkarenkaita, mitkä ei ole meidän olosuhteisiin alun perin suunniteltukaan. Niistä taas korostuu se, että ne kestää ehkä kovempia nopeuksia ja puhutaan niin kuin märänkelin ominaisuuksista enemmän kuin lumi- tai jääpito-ominaisuuksista. Ja sitten taas pohjoismainen kitkarengas, niin näissä on maksimoitu se jää- ja lumipito-ominaisuudet. Ja nythän lainsäädäntö muuttui tänä vuonna sillä, että talvirenkaista pitää löytyä toi jää- ja lumipito-merkintä. Se on oikeastaan semmoinen ihan ensiarvoinen juttu, että kun hankkii uusia renkaita, niin että se merkintä löytyy siitä. Ja silloin jos puhutaan nastettomista renkaista, niin silloin puhutaan nimenomaan pohjoismaisista kitkarenkaista. Oikeiden talvirenkaiden valinta tekee talviajosta ennen kaikkea turvallisempaa ja mukavampaa. Kannattaakin siis miettiä sitä omaa auton käyttöä talvella, niin rengasvalinta osuu kohdilleen. Lue lisää aiheesta osoitteessa teknavi.fi.